No niin, tervehdysten morjentes ja tervetuloa taas Vala-Insinöörin pienten mutta päräyttävien puuhastelujen pariin. Ja joo, tosiaan näitä Nintendon ohjaimia voitaisiin jatkaa. Viime videolla purettiin se 8-bittinen Nintendo, niin jos kiinnostaa ensin katsoa se, niin kato vaan. Ja siitä nyt tämä on osa 2, kun käydään näiden ohjaiden sielun elämään käsiksi. Avataan tämä ehjä ensin ja katsotaan sitten, onko rikkinäisessä mitään eroa. Siellä voi olla jossakin johdoissakin se vika. Aivan hyvin. Nämä on niinku yksinkertaisia nämä ristipäät kyllä, mutta tietysti torksi olisi niinku tavallaan mukavampi, että niin kauan kun se ei hajoa, niin se pysyy hyvänä. Nämä on vähän semmoiset, että nämä alkaa sitten kuitenkin nuljaamaan johonkin kohtaan, kun tällainen Vala-Insinööri niitä ruuvaa. No, lupaavasti tämä pullistuu heti täältä auki. Mitähän kaikki täältä levahtaa? No ei pahasti. Ei pahasti. Uskallanko kipata tämän, mutta kaikki ruuvit tippuu. Tuonnehan ne on hyvä jemmata tuonne sisälle. Tämä näyttää toistaiseksi hyvin yksinkertaiselta. Johto oli tuolla vähän laitettuna mutkalle noin. Sitten tämä toinen puoli edelleen näyttää hyvin yksinkertaiselta. Täällä on näitä kumeja sitten. Tuolla on se ristikko-ohjaaja ja senkin alla on tällainen kumi. Sehän tässä oli, että aika semmosia löysän tuntuisia nämä napit niin kuin oli. Niin nämä kumit vaihtamalla varmaan voisi saada vähän niin kuin lisää hohtoa tähän meininkiin. Sen sijaan tämä ristikko, niin en tiedä, näitäkin varmaan saisi uusia. Kai näitä joku printtailee, jos ei muuten. Niin, mutta mulla ei nyt sellaista ole, mutta mulla voisi olla täällä jotakin. Oon mä jotakin hankkinut. Tuon niin kuin noille ristikko-ohjaimen jutuille tuo. Kun mä en ole nyt varma, että mikä näistä on niin kuin, yksi näistä on Super Nintendolle. No, en tiedä. Tämä ainakin näyttää hyvinkin tutulta tämä, missä ei lue mitään kyllä. Että jos tämän nyt niin kuin vaihtaisi sitten tuohon. Se menee niin kuin noin. Sitten tämän tilalle mulla olisi täällä. Tuohon noin. Joo. Sitten täällä oli sitten noille nappuloille tuo, niin senkin tilalle olisi täällä toinen. Ne olisi niin kuin siinä. Jos mä vain saan ne sitten niin kuin sillä lailla, että ne fiksusti on ja pysyy. Vähän sotkusen näköinen tämä noi liitokset tossa kyllä, että niitä me nyt ainakin varmasti putsataan. Ja vähän tommonen, että onko niille joskus jo käyty jotakin vähän tekemässä. No johdot näyttää tuolta olevan ihan ok. Tuossa on joku tällainen pikkuinen piiri sitten. Ja näitä ei vissiin kauhean kovaa saisi hinkata, kun täällä on nämä tällaiset kontaktijutut, jotka muuten itse asiassa on aika jo kuluneetkin tuolta paikoitellen. Mikä voi kans kyllä vaikuttaa sitten siihen toimivuuteen. Että eipäs hinkata ihan joka puolelta tätä. No, nyt on muuten jämäkän tuntuiset nämä napit. Joo, nyt on hyvä. Se on vähän niin kuin printattu vissiin tuo kuva, että miten sen johdon pitää mennä, niin onpas kiva sekin. Ei tarvitse hirveästi arvailla, kun kaikki on niin selvää. Nyt on tosi hyvä tuntuma tässä. Vau, sitämähän oikeasti teki ison muutoksen. Mä ajattelin, että kun ei näissä nyt näkynyt mitään niin kuin näissä vanhoissa kumeissa sillä lailla, että mahtaako muuttua mikään, mutta tulipas tosi hyvä. Tuo oli kannattava vaihto kyllä. Vaihdan tuohon toiseenkin, mutta tämähän on aika kellastunut, niin mä en laita tätä nyt vielä kasaan, vaan tää menee kans käsittelyyn nyt sitten tuonne valkaisukäsittelyyn. Mutta hetkinen, lähteekö tämä tarra tästä pois? Koska jos ei se lähde nätisti, niin se ei kyllä tule kestämään tuota valkaisua. Täällä on tämmöinen sopiva reikä täällä toisella puolella. Onko tämäkin ajateltu näin fiksusti, että tuosta kun lähtee pökkäämään, niin sen saa täältä sitten lähtemään. On kyllä mainiot. Tämä taitaa jopa tulla tästä ehjänä, niin sen saa sitten liimattua. Koska tämäkin on onneksi tällaista kunnon vahvaa tavaraa, niin kyllä se irtoaa tästä. Noin. Näitä kenties voisi varmaan saada kans uusiakin, mutta vähän se meni mutkalle. Mutta mä sen tuohon ensin jätää. Tästä myöskin vähän nyt näkee, että kuinka kellastunut tämä on, kun paljastuu täältä tätä pintaa. No joo, nämä menee käsittelyyn, mutta avataanpa sitten tämä toinenkin, koska tämähän oli tosiaan se rikkinäinen, niin onko tässä nyt sitten jotakin löydettävissä täältä niin tällaisella Vala-Insinöörin älyllä. Et niin kuin lähinnä se pitää olla semmoinen, että niin kuin kilometrin päähän loistaa joku poikki oleva johto, niin sitten on toivoa, että niin kuin se paljastuu. Tuo ruuvi ei mene mihinkään. Mitä? Se on aika hajalla kyllä tuolta, että nuo ruuvit ei pidä yhtään. Pyöri on tyhjää.
Tää voi olla vähän tällainen, että kannattaako tätä enää pelastaakaan. Tuolla ei edes ole ruuvia, se on rikki tuokin. Tän on joku vielä vähän vähemmän insinööri on tämän tainnut joskus avata ja tutkia, koska tää on niin pahan näköinen. Näyttäisi vähän sitä, että siltä, että sit on jopa yritetty kammeta tuolta niin kuin auki avaamatta ruuveja ja joka nurkka on niin kuin kammettu. No, tuota ei ole, mutta kaikki muut on niin kuin revitty ja sitten todettu, että ai jaa, täällä oli ruuvit täällä takana. Että joo, koitetaan tuosta sitä vähän nostaa, että tiedä mihinkä se niin kuin vastaa vai vastaako se mihinkään. Miksi se sitten kuitenkin puree näin kovaa kiinni? Onko täällä jotakin niin kuin liimaa tai jotakin laitettu tonne? Mikä nyt haluaisi olla se, joka rikkoo tämän täysin niin kuin lopullisesti. En sano enää mitään. Siellä mun teipin alla oli yksi ruuvi. Ei paljon parane moittia muita, kuin ei itsekään tuon vertaa ymmärrä. No on aika rajun näköinen. Miten tuo on ihan musta? Oho. Nämäkin on aika tomuset. Siellä on jonkun peukalon ihoa ja varmaan ties mitä Veetapiksin kuoria ja muita sitten onkaan joku syönyt siinä sitten samalla kun on pelannut. No tuon voisi nyt tuosta pyöräyttää noin ainakin. Ja niin nämä on katkennut nämä. Tuolta on lähtenyt nuo molemmat irti ja ne on nyt sitten tuossa. Sen takia se ei niinku mene. Se ei varmaan, pitäisi olla joku piihdit varmaan. Mun pitää hakea joku piihdit, että mä saan nuo auki. Noniin. Joo, täällä on kaikenmoista sotkua täällä. Tuosta on vähän tuo johto ainakin ikävästi painunut. Tää on kans aika sotkunen täältä, mutta en tiedä. Olisiko tuo keltainen johto kärsinyt niin paljon, kun se on kahdestakin kohtaa lytyssä tuosta. Sehän voi kyllä olla, että se on poikki. Pitäisi laittaa toi kone käyntiin ja testata ja vähän liikutella, että alkaako mikään reagoimaan. Muuten tää ei ole sen kummempi kuin tuossa toisessakaan. Mun mielestä toi alue tuossa ja nuo yhtä sotkuset tuolta ja nuo kanssa. Joo. No niin, jatketaanpa tästä tämän Nintendo-homman kasailua. Ja mulla on tässä nyt nämä 2 ohjainta, mitkä mulla oli purettuna ja valkaistavana tuossa. Ja onhan ne tullut nätimmäksi, mutta täytyy kyllä sanoa, että tämä toinen on kyllä niin ryönäinen, että ei tästä nyt oikeastaan välttämättä kannattaisi niin enää käyttöön ohjainta tehdä, mutta tehdään nyt kokeeksi kuitenkin ihan vaan huvia ja urheilun vuoksi. Mulla on tilauksessa tulos tähän nyt pari kopio-ohjainta tuolta Kiinasta, niin katsotaan minkälaisia ne sitten on. Ainakin siellä kommenteissa oltiin sitä mieltä, että on aivan yhtä hyviä kuin nämä orkikset. Niin, mutta tämä toinen voi olla ihan vielä käyttökelpoinen näistä. Mä voisin samalla näyttää tässä, kun mulla on nyt molemmat näistä käsiteltynä, eli nyt tämä niin sanotusti parempikin on sitten saanut värin päällensä. Aika samansävyisiä niistä tuli. Ainut, että tässä jälkimmäisessä, niin tähän on vähän tullut tämmöisiä juovia pintaan. Siinä näkyy pikkasen tosiaan vaaleampia raitoja. Se on tullut siis siitä, kun mä oon siihen pensselöinyt sitä ainetta päälle ja se on sitten varmaan kuivahtanut siihen ja sitten varmaan eri lailla vähän siitä toi käsittely tehonnut niihin kohtiin, missä on tämmöisiä viiruja ollut, niin näkyy vähän tuollaisia. Ehkä sitä jos vielä käsittelisi sisään, niin se voisi vähän vaalentua ja ne voisi siitä kadota sitten paremmin, mutta eipä ne nyt tuosta pahemmin silmään ota, mutta tietyssä kulmassa kyllä niin kuin näkyy. Eli tästä ekasta tuli oikeastaan vähän niin kuin parempi. Mutta tämä oli 4 päivää ja tämä jälkimmäinen niin kuin auringossa, kevätauringossa tuolla, niin sen verran se vaati, että se tuli kuntoon. Että kyllä se jonkun verran aikaa ottaa, että kun ei mitään tehokkaampaa UV-tykkiä tässä ne on ollut käytettävissä sitten. Mutta nämä nyt on sinänsä ok, ei niissä ole mitään, niin keskitytään tähän ohjainhommaan. Voisi koittaa mitata, että tuleeko näistä kaikista nyt sitten jotakin signaalia läpi, niin pistetään tämä mittaus tuolta toisesta päästä tuolta liittimestä ja sitten toinen täältä niin kuin tuolta päätepisteestä noista kolvauksista, niin helposti voi olla, että tälle on koitettu ja joskus jotakin korjauksia tehdäkin. Voisi itse asiassa kuvitella, että sitten jos korjauksia on tehty, että siinä yhteydessä tuo on mennyt vähän huonosti tuo johto ja sitten on todettu, että hetkinen, eihän tämä toimikaan, mutta siinä on ehkä sitten luotu uusi vika vanhan rinnalle tai sitten ei ole saatu korjattuakaan, en tiedä. Ei mitään, otetaan tuosta mittari, pistetään täältä tuo piippari päälle. Mä nyt varasin vähän hyppylangasi vain tällaista rautalankaa tähän, että en tiedä onko tämä kaikista parasta johtamaan, mutta tässä kohtaa se nyt sitten on se mitä käytetään kuitenkin, niin ajatus olisi, että käydään nuo läpi kaikki, että löytyykö niille joku tuolta, mikä piippaa tuolla liittimen päässä, niin saataisiin varmuus, että
homma toimii tai sitten jonkun osalta ei toimi, niin tökätään tuonne ensimmäinen ja lähdetään tuosta kokeilemaan, että löytyykö täältä jotakin ääntä. Tuolta. Se oli tuo ruskea. Se meni tuonne vasempaan yläkulmaan. Pistetään seuraava. Vähän pitää pikkusen tuota möyhentää, että löytyy oikein paikka tälle sieltä. No nyt se meni sinne syvemmälle. Tuosta ja sieltä löytyy punainen. Tuosta sitten pannaan tuo kolmas ylärivistä. Olisiko valkoinen? No se voisi olla oranssi kyllä, jos mennään järjestyksessä. Oli. Kyllä oli hyvä arvaus. Noin. Olisiko se sitten toi valkoinen? Voi myös olla, että ei ole. Toi keltainen. Tuosta nyt löytyy kuitenkin yhteys tuosta keltaisestakin sitten. Mutta onko niitä, kun mä oon tätä tässä liikutellut, niin nyt se sitten taas yhdistää, mutta sitten taas välttämättä toisella kertaa ei. Tää ainakin tällä hetkellä tosiaan. Otetaan nyt vielä täältä toiseltakin puolelta. Joo. Tuntuisi ihan väkevältä signaalilta kyllä. Mitähän sitten nämä täällä alarivis meinaa? Tuo ainakin näyttäisi tuonne yhdistävän. Mikä se nyt olikaan, se oli tuo valkoinen. Tuo tuntuu, että onko tuolla mitään tuolla. Ei välttämättä ole. Tuolla oli jotakin. Mutta en tiedä mihinkä se nyt sitten meinaa niin kuin yhdistää vai meinaako se mihinkään. Täällä on kuitenkin vain 5 johtoa ja eikö mä nyt vähän niin kuin jokaista jo käsitelty tässä. Tätä voisi tietysti vielä katsoa, että kun tuossa nyt on vähän tämmöisiä jälkeä, että sitä olisi korjailtu, että eihän nuo sitten niin kuin yhdistä keskenään nämä täältä. Ei se siltä näytä. No, okei. Se tuo kulma nyt ei ole sen kummempaa tässä toisessakaan mun mielestä niin kuin tuon ristikko-ohjaimen kohdalla. Että näyttäisi, että ei se varmaan tuossa ole se ongelma. Mä nyt muista, toimiko tässä noin painonapit sitten se A ja B ja Start ja Select, mutta nämä on muuten nämä piirilevyt vähän eri väriset. Että tossakin niin kuin näkyy, että tossa on jotakin tekstiä, tai siis tämmöisiä numeroita, ja tossa sitten taas ei ole, että näistä varmaan toinen on vähän eri vuosikertaa ainakin kuin toinen, ellei sitten ole jopa ihan niin kuin tarvikeversio näistä toinen. Että niin kuin kaikki on niin kuin samoilla paikoilla aika pitkälti. 14021 siinä on molemmissa, mutta tämä on niin kuin HD-alkunen, tuo on MC-alkunen ja tuolla on BP-loppu ja tuolla on BCP-loppu. Tämä on tämmöinen kiiltävä pintainen ja tämä on tämmöinen mattapintainen. Tämä näyttää vähän jotenkin halvemmalta tämä toinen tuossa, kun se on tämmöinen kiiltävä pintainen muovi toi, mikä tuossa on. Se on kuitenkin se toimiva, missä on se kiiltävä. No joo, eipä siinä. Kokeillaan nyt vielä, miten nämä pelas vai pelasko ne. Sinne kumit paikallensa ja siinä on ensimmäinen. Tarra tietysti vielä puuttuu. Se tuskin nyt ottaa kiinni noilla vanhoilla liimoilla enää kunnolla, mutta voi sitä kokeilla. Tiedokka ottaisikin. On niin sitkeää tavaraa. Tuntuma on kyllä tosi hyvä näissä napista. Tuo kumien vaihto kyllä on kannattava juttu, jos yhtään tuntuu mitään löysyyttä näissä nappuloissa, niin nyt on tosi hyvä. Joo, mä luulen, että tuo tarra pysyy kyllä tuossa jopa. No sitten tämä risatapaus. Laitetaan nyt tännekin nämä uudet kumit. Ei ainakaan siitä kiinni. Tuo on kyllä niin likainen tuo ristikko. Pakko käydä vähän putsaamassa vielä. No niin, tämä on vähän siedettävämpi. Voin kuvitella, että siinä on syöty viikonloppuaamuna vähän nami vanukasta ja pelattu sitten pikkusen Nintendoa samalla ja vähän tullut sitten tänne ohjaimen väliinkin tätä sotkua. Se Jeppe Jääkarhu oli muuten mun suosikki niistä. Vähän näistä nappuloiskin tällaista möhnää on, mutta tässä nyt todennäköisesti käy niin, että tämä ei toimi sitten. Ja se vika on sitten siinä piirissä ehkä, mikä siinä oli. Kerta noin
johdatukset tuntuisi toimivan ja ei tuossa kyllä muuten mitään niinku, en oikein keksi, että mitä muuta tässä, kun ei tässä oikein ole mitään niinku muuta tavallaan, niin. Ja tästä tosiaan on kaiken maailman tappia mennyt hajallekin tästä jo ja aina nyt kyllä oikein ruuvikkaa ota kiinni enää oikein mihinkään. Mitä katkesi niitä kiinnikkeitä silloin aiemmin tästä, mutta voi sitten huvikseen kokeilla tosiaan, että toimiiko se vielä. No niin, nyt tuli äärimmäisen poikkeuksellinen kuvakulman muutos, niin näette vähän, että mitä tuolla telkkarissa tapahtuu. Niin tässä on nyt tämä Masina mulla, tämä on nyt se ensimmäinen ja tässä on nyt se niin sanotusti parempi jälkimmäinen. Otetaan nyt huonompien ohjaimien kanssa tämä tavallaan mikä niihin kuuluu, niin tämä kone ja pistetään sinne nyt tämä huonompi sitten niin kuin vaikka tuohon kakkosporttiin ja parempi ykkösporttiin kiinni tuosta noin. Ja virtaa päälle ja tulisiko meille kuva. Sinnehän tärähti Mario heti ruutuun niin kuin pitikin ja ykkösohjaimen selekti ainakin toimii komiasti, niin pistetään tuosta starttia ja pistetään Mario seikkailemaan. Tämähän toimii ja äänekin oho, sinne meni sieni. Ei tarvittunut sientä tässä niin kuin siinä tällä hetkellä listoilla keikkuvassa kappaleessa, niin päästettiin se tuonne karkuun. Mut sitten tää Mario, ei kun Luigi. Kato, hei, hyppää. B toimii. Tässä on mitään. Tämähän toimii. Ei tämän pitänyt toimia. Luigi tarvii sienenkin. Joo, eihän tässä ole mitään. Vielä kolikot talteen tuosta ja on ainakin osittain. Joo, vissiin se, että mä räpläsin tätä riittävästi tätä ohjainta, niin sai tämän toimimaan. Startti ei kyllä puhu mitään. Oliko se, että se toimii vain tästä ykkösohjaimesta? En tiedä, ei se ainakaan tästä nyt kyllä toimi. Mutta siis joo, alaspäinkin toimii. Yhtäkkiä tuntuu, että kyllä tämä nyt pelaa tämä. Veikkaan, että se johtui siitä, että niitä johtoja tuli nyt käänneltyä sen verran, että nyt sitten alkoi toimimaan ja voi olla, että jossain kohtaa sitten taas ei enää toimisi. Mutta eiköhän tämä roskiskamaa nyt kuitenkin ole tämä ohjain, että ei tällä tulla sen enempää nyt sitten touhaamaan, niin tulipa nyt kuitenkin testattua sitten, että tämänkin toimivaksi saa ja en mä tiedä. Voisin tällä pelata näinkin, vaikka ei tuossa tuota tarraa nyt, niin ihan hyvin ei siinä mitään, mutta tuosta vielä kukka, niin näette, että B-nappikin toimii. Kyllä. Ei tule videon kuvaamisesta mitään, jos mä innostun pelaamaan tätä vain, mutta no, mullahan on tuohon sitten toisenkin koneeseen vielä siellä 2 ohjainta, mikä ehkä voi kaivata tämän käsittelyn sitten kanssa, mitä nämäkin sai, mutta se on sitten asia erikseen, siitä ei nyt sitten videota tule sen kummemmin, mutta katsotaan nyt ne ohjaimet, mitä vielä sieltä Kiinasta on tulossa, että miltä ne näyttää, niin, ja onko ne toimivia, niin voi verrata vielä näihin vanhoihin, mutta ainakin tämä yksi on nyt tosi hyvä. Hei, nyt mulle tuli Kiinasta nämä uudet ohjaimet, niin kurkataan nyt vielä tässä kohtaa, että minkälaisia nämä on. Nämä ei ollut aivan kauhean kalliita, niin voiko ne olla mukaan hyviä? Ehkä sekin on mahdollista. Ai, kun sormet hajoaa, kun yrittää tuota kiskoa tuosta. Askarteluveitsi. No niin. Joo. Päällepäin ihan hyvän näköiset. Kyllä sitä huomaa, ettei nämä ihan oo identtiset. Katsotaan, täällä on vielä joku oikein suojamuovi täällä takana vautsi. Noin. Joo, eka ero tietysti heti mitä huomaa, niin sen verran on oltu häveliäitä kuitenkin, että ei ole laitettu tänne näitä oikeita Nintendon copyright-tekstejä tuonne taakse, vaan tuo on jätetty ihan blankoksi tuosta, mutta noin muuten, niin katsotaan nämä mitat, niin joo, toi on ihan sama. Ihan sama on tuo. Se on erona, että tuosta puuttuu tuo tommonen nyppy tuosta. Liittyyköhän tuo jotenkin siihen niin kuin muovin valuprosessiin, että siinä on tollanen joku juttu tuossa kohtaa varmaan. Pieni sävyero on tuossa muovissa, mutta se nyt on sillä lailla vaikea sanoa, kun nämä on näin vanhoja nämä vanhatkin, niin näin kun laittaa nämä vierekkäin, niin kyllä tämä huonompi ohjain on tosi lähellä niin kuin tämän kopio-ohjaimen sävyä, että tuo on vähän ehkä keltaisempi toi parempi ohjain näistä. Sitten tämä teippihomma, niin tässä on kyllä ero, että toi on tommonen sininen tossa ja täällä on tommonen harmaa tossa kohtaa, että
En tiedä, onko näitä ollut sitten tuolla värillä joskus kans olemassa, mutta siellä on, niin kun tilasin, niin sai valita niin kun tämän itse ohjaimen, että olikohan siinä, että tämä on nyt se harmaa, mutta sitten olisi vissiin valkoinen ja mustakin mun mielestä ollut. Niin, mutta tuossa on tommonen ero kyllä sitten, mutta nämä napit niin kuin tuntuu oikein hyviltä. Nämä on niin kuin, tämä ristikko on niin kuin vähän semmoinen niin kuin jämäkämpi, mutta ehkä jopa niin kuin hyvällä tavalla tässä kopiossa. Ei suurta merkitystä on noiden tuntumalla, mutta hyvin samanlainen tuntuma on näissä B- ja A-napissa. Pikkasen jäykemmät on nekin tässä uudessa ehkä näin. Joku olikin kommentoinut tuolla siellä kommenttiosiossa, mistä tämän tilasin, että hetken kun pelaa, niin ne pikkasen löystyy, niin sitten ne on niinku ihan samanlaiset. Mutta joo, ihan sillä lailla kyllä hyvän näköinen. Olisiko pitänyt kurkata vielä tänne sisälle, että onko se täältä samannäköinen? Pakko kurkata kyllä. Jää muuten vaivoamaan, että onko se aivan samanlainen. Tässä voi tietysti paljastua jotain, että tätä ei saa enää kasaan sitten, kun tämän kerran avaa. Mutta tämä nyt olisi varmasti semmoinen, niin kuin, tämä on näin laatikkomainen, että tämän voisi 3D-tulostaa aivan täysin. Ei tietysti ihan samanlaista saa tästä pinnasta, mutta niin kuin, jos haluaisi vaan tehdä tämmöisen samanmoisen ohjaimen ilman, että se on aivan yhtä siisti. No, tämähän on ihan samanlainen näin yhtäkkiä katsottuna. Tämä on kaikki nuo samat elementit. No, joo, tekisi mieli sanoa, että tämä on kyllä niin kuin mallinnettu tuosta Orkiksesta aivan suoraan. Joo, no tämä on vähän erinäköinen sitten tämä päällypuoli tästä, että muistan kyllä, että ainakin nämä kosketinpinnat täällä oli pikkasen erilaiset sitten siinä originaalissa, ja tietysti nämä tekstit täällä nyt sitten on aivan eri mitä tuossa Orkiksessa ja näin, mutta ja seuraavaksi kokeillaan näitä sitten vielä, että pelaako nämä uudet. No niin, sitten testaillaan sieltä, titityyt kuuluu jo telkkarista kotoosasti, ja pistin tänne nämä ohjaimet kiinni tosiaan, ja noista liittimistä pitää sanoa, että ne ei ole aivan yhtä hyvät kuin ne originaalit. Ne oli aika kevyen tuntuiset ja vähän semmoista nihkeet työntää tuonne paikalleen. Ei sillä, etteikö ne Orkiksetkin olisi, mutta ne oli vielä typerämmät, mutta siellä ne on ja näyttäisi toimivan, koska kyllähän siellä Roope rupeaa pomppimaan. Laitoin tuon DuckTalesin tulille tuosta. Tääkin on tuttu peli meikäläiselle kyllä sieltä jostakin lapsuudesta, että on tullut veivattua. Ja hetken ihmettelin, että mitäs kun tää pomppukeppi meinaa toimia, mutta tää olikin vissiin tää Himalaja tämmönen kenttä, missä niin se uppoo tonne hankeen, niin se ei sen takia niinku pelaa tässä kohtaa. Noniin, töttörö. Mut siis aivan tuntuu hyvältä tää tuntuma mun mielestä tässä, että ei mitään ongelmaa tällä pelailla. Eikö noita pysty ollenkaan niinku tällä niittaamaan? Pystyy kun osuu vai? Kakkosohjainta ei pysty testaamaan tässä kohtaa. Vaihdetaan se tuohon. Oho, nyt kävi huonosti. Vähän liikaa painelin tätä, niin meni töttöröö koko yhteys. No testataan nyt tämä toinen ohjaaja vaikka sitten tällä Darkwing Duckilla, eli toi yksi tämmönen saman universumin hahmo sitten kans, niin tuosta katsotaan nyt pääskö tässä pomppimaan. Kauheasti on asiaa. No. Onko toi Heimo Huima toi kaveri vai mikä tuo oli? Mikä toi Darkwing Duck on niinku? Mä en enää muista mikä se on suomeksi. Se ei ole taikaviitta, kun tää oli niinku eri hahmo. Hyvän tuntunen jotenkin tämä ohjaustuntuma tässä kyseisessä pelissä. Oho. Kipiää tulee joka kohtaa, mutta ne vaatii aika monta osumaa nuo tyypit. Tosi hyvin menee. Se on uskottava tämä hahmo kyllä, kun se tulee hienosti tuossa viittaansa liehuttelua ja roikkuu kaiken näköisistä koukuista täällä. Eikä se nyt spoonannut tonne uudestaan heti vissiin. Hei, tuossa on tämmönen kahva, mitä sai kiskasta. Sekin tekee jotain varmaan. Niin sieltä tulee tommonen palkki sitten. Joo, aivan. Tässä on tämmöistä ihan hauskaa kenttäsuunnittelua näköjään tässä pelissä kyllä. Näissä sitten roikutaan. Ja tuossa oli tuollainen joku lisäri sieltä. En muista yhtään, että onko tätä koskaan pelannut silloin nuorempana, mutta yhtäkkiä aika hyvän oloinen peli mun mielestä. Tää on
mä en niin aina kaikista tämmöistä tasopomppimispeleistä innostu, mutta tää tuntuu aika mukavalta niinku. Tässä on heti hyvää meininkiä näissä kentissä. Jotenkin tää ohjattavuus on tosi hyvä. Mutta ei nyt mennä peleihin sen enempää tässä kohtaa. Tässä on hommia tehtävänä, ei tässä voi ruveta pelailemaan, mutta ohjaimet toimii aivan hyvin, että mitäs noin nyt maksoi? Katsotaan nyt vielä. Nuo 2 ohjainta maksoi kaikkinensa 12,62 €. Että ei tämä kovin suuri panostus nyt ollut, että jos on huonot ohjaimet niin, ja oikeasti haluaa pelailla, niin mun mielestä oli ihan hyvä hankinta. Että kyllä tuommoisen voi AliExpressistä tilata, jos niin haluaa. Vaikka kopiot on aina tietysti kopioita ja ei se ole kiva, kun ei se heti tule vähän semmoinen huono mieli, kun ei se ole orkkisohjain sitten, mutta on mulla niitäkin, mutta niistä on riittävän yksi on semmoinen, että ei tästä nyt saanut enää riittävän hyvä, että sitä viittisi käyttää, niin, tai no, voihan tällä pelata, mutta tämä on niin kauhean ruma, niin se on vähän tylsä. Uusia ei enää tehdä, niin en mä nyt tiedä, kovin paha asia sinänsä on, jos haluaa hyvännäköisesti toimivat ohjaimet, niin ottaa sitten tommoset. Mutta Nintendo-tarinat oli nyt siinä, eli komiana kannattaa yrittää pysyä, niin sitten saatte lisää videoita, niin minä sanon, että hei!